Toivottavasti Ari toipuu siitä. Odotetaan seuraava sketsihahmo sisään. Hänen nimensä on Rontkoteus Hittavainen. Tervetuloa. Terve Hessu, siinä on Tassu, elikäs Käpälä. No niin, hauskaa, että pääsit tulemaan tänne. Ei mitään, ei maksa mitään, eka kertaa ilmanen. Joo. Sulla on jännä nimi, Rontkoteus. Rontkoteus, se on vanha suomalainen muinaiskansan nimi. Selvä. Osaatko kertoa vähän, että mitä oot tullut hakemaan tästä ohjelmasta? Minä en oo tullut tästä ohjelmasta itselleni hakemaan yhtään mitään. Minä oon tullut enemmänkin niinku antamaan ja tuomaan ihmisille. Ahaa, aika jaloa. Mitäs sä oot ajatellut meille täällä antaa? Apuva! Anteeks mitä? Apuva! Selvä. Sinä tiedät! Minkälaista apua? Sinä et tiedä. En tiedä. Tiedät? En tiedä. Et. Oh, ieneti minä kerron. Aha. Minähän nimittäin, kun minä oon... Kalavaleinen jäsenkorjaaja. Muun muassa kalavaleinen jäsenkorjaaja. Kolmannessa polvissa tarkoittaa sitä, että mulla on se parantamisen lahja. Mm. Ja minä pystyn näillä silmillä, näillä käsillä kahtomaan, tunnustelemaan aivan tuosta suorasta, mikä sinua vaivaa. Ai niinkö? Minä näen sen heti. Jaha. Mutta siitä me ehditään puhua enemmän ensi kerralla. Jaha. Mihinkäs? Hei, mihinkäs sitä nyt lähdetään? Odotetaan ihan iisisti tässä. Minä oon jo takaisin, en minä mennyt mihinkään. Minä vain hieman jaloittelin. Katohan, ihmisen ei ole hyvä olla liian pitkiä aikoja paikalla. Me ollaan metsästäjiä ja keräilijöitä. Joo, mä huomasin, sulla ei ole nyt kenkiä edes. No ei tietenkään ole kenkiä. Kato, ihminen on tehty kulkemaan paljalla kintulla. Niin kuin eläin. Ihminen on niin kuin eläin. Mutta sitä, mitä ei moni tiedä, on se, että mistä eläimestä se ihminen alkuja on polveutunut, että mistä on voinut tulla tämmönen niin kuin ihminen, sitä ei moni tiedä. Tiedätkö sinä? Apinasta. Vaan sitä ei moni tiedä ja harva arvaa. Olet aika moni tiedä. Se on, ei, sitä ei, ienneti nyt. Sitä ei moni tiedä, se on ihminen, kato Heikki, se on apina. Ihminen on niinku apina, pystytkö, joka pystyy... Otatko sä vähän pakkia? Joku ihme haju tulee nyt, että... Ja minä en pesseyy. Jaa. Minä en pessy minkäänlaista kemikaaliota tai deodoranttia. Noniin. Mihinkään laita, koska... Ja hyvä, kiitetään tässä kaikki vaiheessa Rontkoteusta. Ienneti, kaikki eläimet, niin kommunikoitte ikään kuin hajujen avulla. Kiitoksia, ei maksa mitään. No niin, kiitoksia. Tämä oli piittävä kokemus kaikilta. Seuraavaksi otetaan sisään Lordi Lalli. Mä en jaksa. Lordi, onko kaikki ihan kunnossa? Mä en jaksa. Vie mut jonnekin hyvä paikka. Ota mut. Jos mä tästä näin vie mut tonne haastattelupisteelle. Vie mut jonnekin kauas täältä. Jonnekin kauas. Onko tässä hyvä? Tässä on lailla hyvä. Pitäisikö sun nousta siitä ylös, niin saadaan tehtyä tää? Ei. Aha. Tämä sopii lallimalle. Tässä on lailla hyvä olla. No ei oikeesti. Tai ei voi tietää. Pitäisikö, no jos me käydään haastattelu sitten tästä näin. Että kerrotko vaikka, että mistä oot tulossa? No tuolta! Niin. Idiootti. No mihin oot... Mihin oot menossa? No sinä rahasit minut tähän! Niin. Idiootti. Mitäs sä oot, Lalli, tullut hakemaan putouksesta? Minä olen tullut tänne hakemaan viihdykettä, syötävää, lounasta, kaikkea hyvää, kunhan se on muilta pois. No ei oikeesti, tai ei voi tietää. No joo. Pikkasen jotenkin näyttää hikoiluttavan, onko ihan kaikki hyvin kuitenkin? Oh, hyvä kun sanoit. Minun välillä hikoiluttaa. Anteeksi. Kalkkunaa. Mennä täältä. Se imee hyvin kaiken. Kaiken ien sinultakin tuosta. Joo, okei, okay, kiitos. Hieman. No, tää oli oikein mukavaa. No niin. Joo. No mutta...
Mutta mitä sinulla on minulle tarjota, narri? Mitä mulla on sulle tarjota? Mulla on nyt näitä kysymyksiä, että mä niinku haastattelen tässä. Törkeetä, minkä teet! Ei paljon naureta, narri, nyt ollaan rajoilla! Tai ei voi tietää. Viihdytä minua, narri, lallimalli! Viihdytä? No, Ville näytti mulle, mä osaan sormilla tehdä, että mulla on tämmönen näin, että tää on musta ihan hauska. Idiootti. No entäs sitten... Pellenaama. No, kuitenkin... Pallosittiö. Törkenarri. Lalli Lajone ei enää hyvä olla. Minä menen nyt pois. Ja. Lalli Malli. Selvä. Kiitoksia, Lordi Lalli. Minä olen omituinen!